Kahvit, skål! Skål! Ihanaa. Nää on muuten nyt ne joulumukit. Aha. Tai tämmöset talviset. Siellä ne ottaa talviunet. Muumipeikko nukkuu. Niin on, joo. Se on yksi mun suosikki. Ja tossa ne vissiin laskettelee. Mitä te on laskettelee? Missä ne lumet on, että ei pysty? Ei vielä. Miten sinä nyt sitten rupeat, kun sinä sitten, kun jos lunta tulee, kun täällä ollaan, niin kyllä se varmaan rupeat laskettelemaan. Mä hiihdän mieluummin. Joulupukilla lahjat sukset. No, mä käytän niitä Liinan vanhoja suksia, mikä sille on jäänyt pieneksi. Onko ne tuolta täällä? Ne on tuolla Mikkelissä, mutta mä en oikein tykkää lasketella, mä hiihdän mieluummin. Niin, no ei laskettelusuksia, vaan hiihtosuksia. Joo, no ne on molemmat siellä. Ne on Liinan vanhat koulusukset, niin ne käy mulle. No niin, maistetaan nyt tämmöstä herkkua. Porkkanakakkua. Ja mikäs suklaakakkua? Joo. Varo, ettei mene mukana, kielen mukana sitten. Tai kakun palan mukana kieli sinne. No, hirmu hyvää. Kun mä olin pieni, mä jostain syystä en tykännyt täytekakusta, niin äiti laittoi mun synttäreinä porkkana kakkua. Mm-hmm. Onko siinä tuo ruskea osa sitten sitä kakkua, sitä porkkanaa siinä? Näet sä tuolla noin punaisia paloja? Joo, on. Joo, niinku porkkana raastetta. On siinä vähän suklaatakin. Ei ole suklaata. Sokeria on ja taitaa olla vähän kanelia ja... Maista ihmeessä. Kun maistat tätä. Ai jaa. On hyvä maku. Eikö se ole? On. Hei, tota... Kerta kaikkiaan. Me luettiin Aamulehdessä tosissaan siitä vanhusten yksinäisyydestä nyt korona-aikaan. Mm. Niin tota, mä laitoinkin siitä tonne mun Instagramiin, tonne mun sosiaaliseen mediaan sitten tota, kuvan siitä artikkelista ja sanoin, että on tärkeää nyt muistaa vanhuksia. Ja sitten ne laittoi paljon kysymyksiä sulle, että silloin kun... Sä olet yksin täällä, ja varsinkin sen jälkeen, kun mummo kuoli, niin ootko sä oikeasti yksinäinen? No en minä oikein yksinäinen ole, kun minä, jos oli kesäaika, niin minähän läksin pyöräilemään sitten ja tuota, liikkumaan yleensä sitten. Ja se oli yksi piristyspaikka sitten, että sitä unehtui sitten se yksinäisyys kokonaan sitten. Että se ei yhtään minua rasittanut ollenkaan. Mutta ennä sitten, kun ei ole kaveria, jolle jutella. No kyllä, niitä tuolla vastaan tuli ja kun ei vaan tosiaan meni ja rupesi juttelemaan, niin kyllä se siitä rupesi sujumaan. Kyllähän minä nyt olen jo tarinoin jonkun verran aina, mutta... Entäs keväällä sitten, kun korona-aikaan ei saanut lähteä ulos ja mä en ollut täällä vielä? No kyllä, kyllä. Minä tuolla ulkona sitten... Eikö tarkoitin, ei saanut mennä kaupungille, ei saanut tavata kavereita? No ei, mutta kyllähän tuolla oli jotakin etsimistä aina ja haravoimia, haravoimista kuin muuta, että semmoista oli siinä ja... Jos kerta ihmisellä on oma kotitalo, niin kyllä tietää, että siinä on tekemistä aina. Okei, että sä et koe oloasi yksinäisessä? En minä yksinäisessä koe ollenkaan. Okei, no sehän on hyvä. Sä, ja sitten toinen on, että sä soittelet aina paljon kaikki kaverit ja sukulaiset läpi. No niin, ja sitten onhan mulla sitten on, haitariki on tuolla, että minä olen sitä näpelöinyt sitten. Ja sitten on huuliharppu, mitä minä yritän soittaa, mutta huonolla menestyksellä, niin kuin tuo hanuriki on semmoinen, että ei sitä ukkonoa. Kyllä minä osaan jollakin tavalla soittaa, mutta 15-vuotiaana kun ostin huuliharpun, niin se on vieläkin verissä vaan sen soitto. Ja nyt on sitten vähän parempi huuliharppu, niin, mutta tuota, ei se verosta ole kuin mitä oli silloin. 15-vuotiaana, en tiedä kai. Se on niin ihan... sit sä katot televisioa ja kuuntelet radiota. Joo, milloin on suomalainen kuva, semmoinen mieluinen ja sitten minä... Ja luonto-ohjelma. Niin, ja luonto-ohjelma. Se on parasta, kun sä aina selostat sitä luonto-ohjelmaa.
Se on mullekin hauska katsoa, mutta mä katson sua enkä sitä ohjelmaa. Sä aina kommentoit, mitä siellä tapahtuu. Kyllä, ne on katsoa vanhoja kappaleita, mitä tulee, niin niitä on. Se on hyvä, että kun se virkistää sitten, että muistiakin jopa. Ai niin, ne suomalaiset. Niin, suomalaiset kuvat, kun nehän on 50 vuotta vanhoja kuvia, taikka niitä filmauksia. Niin, niin se on semmoinen homma, että kyllä se vaan, kyllä se löytyy aina sitten semmoinen mukava ohjelma. Kyllä minä nytkin kattelin tuosta, että mitä siellä olisi, mutta olisi kyllä Taunopalo, siellä on nytkin näyttelemässä, mutta ja laulaa niin hyvin Taunopalokin ja kyllä minä sitten hyräilenkin joskus sitten yksinäänkin jotakin, kun aina välillä tulee semmoista musiikkia radiosta, niin kyllä sitä vaan pitää yrittää aina vielä, no niin. Että mitä ne onkaan nämä? Äänihuulet. Äänihuuletko ne on? No, niitä sitten pitää virittää vähän, että pysyisi täyttää, kun näinkin pitkälle on kestänyt niin. tuo lauluääni vielä. Niin. No sulla on hyvä asenne. Sä et siis koe itseäsi yksinäiseksi. En minä tunne itteeni yksinäiseksi ollenkaan. Mua kiinnostaisi, mitä muuta ajattelee, koska mä oon kyllä, täytyy ihan myöntää, että mä oon Kuopiossa välillä tosi yksinäinen, kun ei tunne ketään. No sehän siinä on totta kai. Että... Ja sitten on vasi asunnossa ja on tosi hiljasta. Ja ei ole ketään, kelle jutella. Mutta onhan sulla sentään, kun sinä luet niin paljon, niin se on semmoinen, että kyllähän... No vanhempi ihminen tietysti, niin kun kellä on hyvä näköjä ja kiinnostaa, niin kyllähän noista kirjoistakin jotakin lohtua saapi sitten. Joo, no se on kyllä totta. Lukeminen ja sit mä oon kattonut vähän televisioakin viime aikoina, että siitä saa vähän ei seuraa. No maistas sinäkin tuosta nyt, miten hyvää se on. Mulla on lusikalla vielä tätä. Mutta no sulla oli nyt paljon kaikkia vinkkejä, mutta mitä mieltä sä oot, että... Miten nuoret ihmiset voi pitää vanhoille seuraa nyt koronasta huolimatta ja muistaa heitä? Jaa, se nyt on tietysti yksi puhelimen välityksellä. Siinä ei koronat ainakaan hypi minnekään, niin. Että kun on lankoja pitkin, vaan miten se kulkee niin. Tuo sitten tuo juttu, niin tosiaan, mutta... Ei minulla ole, pitäisi jollakin viisaammalta kysyä semmoista asiaa. No, mutta miten sä tykkäät, että suhun pidetään yhteyttä? No, puhelin on yksi. No puhelimella niin, ja tietysti niin kuin minullakin on paikkakunnalla poika yksi, niin tosiaan niin kyllä minä olen ainakin tuli sitten käymään. Niin, mutta nyt korona-aika no, ei saa nyt käydä. Ei saa käydä, niin, mutta minusta kyllähän tämä nyt voisi sitten jossakin tavata tuolla. Tuolla, mutta... Niin kuin ulkona. Niin, ulkona. Niin on. No se on mahdollista tietenkin. Mun mielestä tässä oli tosi hyviä vinkkejä tässä lehdessä. Täällä oli soita hyvän mielen puhelu. Mm-hmm. Niin tässä oli niinku vinkkejä siihen puheluun. Mm-hmm. Et kysy ja jaa kuulumisia arjen asioista. Lue kirjaa, runoja tai lehtijuttuja vanhusta kiinnostavista asioista ja ihmisistä. Mm. Laulakaa yhdessä tai erikseen. No näin on, mutta tietysti jos nyt rupeaa puhelimen välityksellä, ei se oikein onnistu sillä tavalla. Se pitäisi olla sitten mahdollisimman, että joko jos olisi hyvä ilma, niin ulkona, että jos tosiaan ottaisi yhteyttä johonkin. Niin. Ja... Hei, mutta kyllä sä oot, mä muistan, sä lauloit Helylle puhelimessa. Kyllä se näytti sujuvan. No kyllä, kyllä, mutta onhan niitä mahdollisuuksia kaikenlaisia. Tääkin on kiva. Soita puhelu metsälenkiltä ja kerro, mitä näet ja koet. Koska jos on semmoinen ihminen, että vaikka ei pääse enää ulos, niin se herättää varmaan mielikuvitusta. Niin, totta kai. Juttele niin, että äänestäsi kuulee, että olet aidosti kiinnostunut vanhuksesta. Toi on musta kans tosi hyvä, koska tiedän semmoisia ihmisiä, kun niille soittaa, ne on vaan sillä lailla, joo joo. Joo, joo. Ja sit mä aina sanoin, että sä et kuitenkaan kuuntele mua, että lopetetaan tää puhelu nyt. Niin toi on kyllä tärkeä, että näin on. Aidosti kiinnostunut. Kuuntele herkällä korvalla, mistä vanhus haluaa keskustella ja mitä hän haluaa. Ja luo valoa ja toivoa. Mm-hmm. Näin on, kyllähän se on selvä. Mutta tää on nyt nykyään semmoista, kun ennehän oli seurakunnallakin oli näitä työntekijöitä, niin ne taikka olisi kaupungin työntekijöitä nämä, mitkä kävi niin kuin
minun kummitativainaakin luona, niin se oli istu siellä parikin tuntia, sillä ei ollut mitään kiirettä. Se kyllä kerkesti sen, mutta nyt taitaa olla niin tämä tuo aika kortilla niin, että niin, ne ja on... nyt siis korona-aikaan, kun ei saa vierailla vanhusten luona, se on se ongelma. Mutta silloin ei, on sitä, silloin ei ollut sitä koronaa siihen aikaan. Mun mielestä sulla oli hyvä juttu, kun sä aamulla sanoit, että tota, pitäisi kaikille vanhuksille hankkia se älypuhelin. No näin on, näin on. Sitten neuvoo, että millä... Niin kuin meidänkin tämä laulut, niin varmaan se virkistää. Kyllähän meillä on niin kuin kokemusta, kun ne sitten noita muistaa tai kuuntelevat ja sitten tuota, tulee kirjoitus sitten, että jälkeen vaan lopettako tämmöistä, että tämä on kyllä. Ja eikä meillä mitään ole, kun minulle on aikaa annettu vielä, niin sinullahan nyt tietysti, kun sinä vielä työelämässäkin välillä, mutta sulla on niin, sinä osaat antaa sitä aikaa sitten omaa aikaa, niin tuota... Semmoisenkin, että... No, tämä on mulle tärkeä projekti, niin kuin, ei ainoastaan sen vuoksi, että minä nautin siitä ja sinä nautit siitä, vaan että kuinka paljon iloa tämä on nyt tuonut suomalaisille korona-aikaan, niin tämä on mulle kyllä tosi niin kuin, semmoinen sydämen juttu. Totta kai. Ja meillä kun on ollut se nyt, mitä on esitetty tämä 7 kuukauden aikaa, niin meillä on ihan tuolta Australiaa ja Amerikkaa myötä sitten tulee puhelinsoittoja ja semmoista, että kyllä se on kyllä ihan mukava, se on ihan tosiaan ja ne on, eihän meikäläinen tietysti osaakaan huonoa suomea puhua, mutta tuota, mutta tietysti kellä nyt on sitten tuota puheenlahjat hyvät, niin on nyt se karjalainen rouva 90, niin kyllä oli mukava keskustella. Mutta oikein. Siitä huomaa, että ihmisillä on tarvetta jutella toisten kanssa ja jakaa niitä omia kokemuksia. Joo. Ehkä tämänkin ajan voisi ottaa nyt mahdollisuutena soittaa ja kysellä näiden vanhojen ihmisten lapsuudesta ja joo, kyllä, tämmöisistä kyllä. muistoista. Että se on tärkeä ihmiselle, että saa kertoa. Niin, ja se on just tuo laulu ainakin. Se löytää siivet siihen sitten. Niin, se on totta. Se on, niin se ei uskos millään tavalla, että tosiaan niin pitkälle matkalle, kun se tosiaan niin meilläkin menee. Ja on kiva kuunnella tuommoisia, kun sieltä tulee näitä vastauksia sitten. Sitten yksi, mikä mulle tuli vielä mieleen, on tietenkin nyt, kun on jouluaika, niin voi lähettää joulukortin. Joo. Niin mä huomasin, kirjastolla oli semmoinen ihan mahtava juttu. Se oli semmoinen, kun oliko se Siskot ja Simot on järjestänyt semmoisen postilaatikon, niin sinne kun vie, kirjoittaa niin kuin postikortin sinulle, niin ne vie sen yksinäisille vanhuksille. Joo. Että heille voi lähettää postikortteja. Sitä kautta. No se on ihan kiva semmoista, että semmoinen välitysjuttu on. Joo, että niitä, se on että... niin kuin vapaaehtoistyötä, niin mä ajattelin, että täytyy ehdottomasti tehdä, että lähetetään mekin muutamia joulukortteja. Niin ne välittää ne sitten semmoisille yksinäisille ihmisille. No näin on, se on ihan kiva. Joo, eikä mitään maksa. Niin. Että se on ihan hyvä tekeväisyyttä. Ja netistä voi katsoa, että missä on lähin se semmoinen... postilaatikko, joo. Meidän lähin on toi Valkeakosken kirjasto. Niin, en minä tiedä, onko muualla sitten tämmöistä etes yritettykään sitten. Mun mielestä on koko Suomen toiminta. Joo. Se on ihan mahtavaa. Joku on alulle pistänyt sen sitten semmoisen toiminnan. Joo. Kyllähän on seurakunnat ja tuommoiset, niin niitähän luulisi, että ne sitten, kun mitkä vanhuksien kanssa toimiin vuonna aikaisemminkin, niin kyllähän se on varmaan ihan virkistävä juttu vanhuksille sitten semmoinen. Niin on, joo, just. Ja mun mielestä se on tärkeää, että muistetaan niinku eri tavalla, kun kerran ei voi käydä kylässä niin, ja niin, ei niin. ole yhteisiä joululauluja ja joulujuhlia ja mitä kaikkia kerhoja, kaikki on peruttu. Niin sepä siinä onkin. Että millä tavalla sitten pidetään yhteyttä. Niin. Meillä ainakin tällä laulun. Lahjat, kun meillä jonkunlaiset on, niin myö tosiaan kyllä tällä on levitetty tietoa, että tällä tavalla kyllä hienosti menee, kun tosiaan vielä sitten kirjoitte, tulee sitten siitä just sitä heidän, miten se sanotaan sitten se? Kommenttia. Että tämä on kyllä, meillä on tullut niin paljon tietoa, että tosiaan, että, ja vieläkin sanotaan, että älkää vaan lopettako niin, tätä, niin. Että tämä. Tämä on nyt rikkaus. Meidän tapa niin kuin vaikuttaa tähän yksinäisyyteen, vähän niin kuin tämän puhelimen ja somen välityksellä vieraillaan nyt ihmisten luona, että kun todellisuudessa ei saa käydä.
Niin, eihän siinä mitään tosiaan, kun nyt on tämä joulun aika tulee, niin niille vanhuksille, niin jos kerta on vain sen verran rahaa, että saa sen puhelimen ja neuvoo, millä tavalla, niin kuin meidänkin tämä, kyllä nämä vanhukset varmaan ihan mielellään kuuntelee ja laulaavat siinä mukana sitten, kellä nyt vielä on, eihän se lauluääni tarvii, mutta kunhan yrittää kuitenkin, kun meillähän on siitä tullut niin paljon, että tosiaan kyllähän on siinä tuota omalla äänellään laulaa sitten, että, ja se menee sitten niin mukavasti heillä aikaa, että... Mun naurattaa niin kauheasti, kun sä puhut niin kuin vanhuksista, ihan kun sä itse et olisi vanha. No en minä ainakaan tunnusta, että ne on niin vanha, mitä nyt on. Ne on numeroita vaan ne vielä. Ihan. Tässä mä rupesin nauramaan, kun... Joo. Hyvä vanha. Hyvä vanha. Ei, hyvä nuori pappa. No sen kunnia. No. On lautetta, mutta ei hajoteta. Ei hajoteta. Oi vitsi.